Morjesta, morjesta. Kiitos saadusta palautteesta, sen mukaan muutetaan toimintaa ja nyt suomeksi pesee eetterin video. Tänään korjataan Volvon neliveto. Siinä on muutama kikka, mitkä mä näytän teille. Sitten samalla paikataan maalivaurioa ja yhtä pysäköintitutkaa yritetään vaihtaa. Tää video on tehty Elovainion autohuollon kanssa yhteistyössä. Kattokaa nettisivut, jos olette Pirkanmaalta, niin hintalaatuisuhteeltaan varmasti toimivaa palvelua. Let's go! Eli osat on haettu. Ja vähän reilu 300 € nyt mennyt näihin. Eli booriholkki. Tämmönen ihmeen kapistus. Joo, eli kulmavaihdehan meillä on niinku tässä näin. Täältä tulee kiinni tähän vaihdelaatikkoon ja mä kattelin YouTubesta videoita ennen tätä, kun mä en ole tämmöstä aiemmin siis tehnyt. Mä katsoin, että niissä oli 5 pulttia, mutta ne oli niitä vanhempia, mitä näihin on vaihdettu. Tää on vähän muuttunut, että niin periaatteessa pitäisi mahtua täältä välistä. Availee. On se ahdas, mutta pitäisi pystyä. Et se periaatteessa niin pitäisi mahtua tuosta välistä pois. Ehkä no joo, kartaanille pääsee näköjään tässä uudemmassa niinku täältä kikkailemalla. Mutta aika varovainen saa olla. Mopolla yritän näitä ampua tosta. No joo, yllättävän fiksu ratkaisu tässä. Näyttää olevan, että sen sai tuolta välistä ammuttua tuolla pyssyllä, mutta jotain noista pultin kannoista mä pikkusen muljasin. Meinas tulla silleen pikkusen vähän kakkaa pöksyyn, mutta lähti sitten vielä tosta kuitenkin tuolla perinteisellä avaimella. Seuraavaksi mä otan sitten vetarin irti ja yritän ruveta availemaan noita pultteja. Elikkäs ihan hirveesti en viitti tähän lyödä, mutta otin tätä pulttia se siihen pikkusen auki ja sitten kun tiedän, että tähän on vaihdettu tää hiljan tää vetari, niin eikö pyöränlaakeri, niin uskalsin koittaa. Muuten se olisi ollut varmaan ulosvetäjä hommia sitten. Mutta kyllä tänne näyttää täältä lähteä. Ja joku Volvo-mies on joskus sanonut, että kuormaliinalla pystyisi hyvin vääntämään alaspäin alatukivartta, että se voisi vetää esimerkiksi tuolta jonkun pilarin ympäri ja siitä ruveta kirrailemaan. Mutta mä kokeilen ensin ihan tällä kangella, jos se suostuisi sieltä lähtee. Jos se ei, niin tarvii sitten kokeilla jotain muuta. Voi Samperin saanut videolle, kun olisi voinut kehua itteen, että kuinka hyvin lähtikin, mutta otin siis lekalla löin muutaman kerran tohon, niin kuin saattaa ehkä huomata, ja sitten tuolla kangella tuolta väännätin sitten vaan alatukivartta alaspäin. Voisin kattelemaan muualle samalla, kun avasin tällä painelmaräikällä puuttia. Se jää tänne pois. Vittu, no ei auta muu kuin poikkasta tuo puutti tosta. Tai sitten jätetään tänne pysyväisasennuksena tämmönen painelmaräikkä. Mä ehkä saan sen, kun mä väänsin tästä papukaijatongella tuota puuttia ja samaan aikaan tätä räikkää niin kiinni päin. Nyt tuli tilaa. Jos mä saan ton suunnan tästä vaihdettua, niin oh yes. Lähtikö? Lähti. Taitaa olla tälle tunarille parempi, kun vetää tällä ihan räikkää lenkillä nämä loput täältä. Tää on kyllä varmaan kauneimpia keksintöjä, mitä hetken on tehty. Tässä on tämmönen lukitusmekanismi, että tätä pystyy sitten sen jälkeen niinku lukitteen tämän avaimen johonkin asentoon tän niveleen. Ja mä laitan yhden alapultin kiinni ennen kuin mä vähän tuolta avaan tuota viimeistä, koska sit kun tuo aukeaa, niin se pääsee niinku kääntyyn tuo koko kulmavaihde ja sitten on loppuun asti ihan pirun tiukka tuo ylimmäinen
Katsotaan, toivotaan, että mä saan nyt edes auki yli. Mikka kierteet on sorvaantunut, katsotaan. Siinä se on. Tää on timmi, jes. Laatikko on timmi. Sieltä tuli vähän öljyä kyllä, mutta pitää lisäillä sitten. Voilaa. Eli katsotaan. Täällä on vaihteisto on tossa, laatikko. Löysin samalla täällä oli pieni öljyvuoto. Me selvitellään sitä vielä myyjän kanssa, että kenen piikkiin se laitetaan, mutta ylhäältä se tulee varmaan Venäkapan tiivisteeltä, en tiedä. En ole jaksanut tutkia vielä, pesin vaan ja katsotaan. Mutta joo, automaattivaihteisto. Testasin, että se holkki oli tohon timmi. Toi vanhakin, elikkä jes, niinku iso jes, koska jos toi olisi ollut sileä toi akseli tuolta, niin sen jälkeen olisi pitänyt apurunko tiputtaa ja olisi pitänyt tiputtaa toi vaihteisto alas ja niin poispäin ja kaiken näköistä ja harmia ja ongelmaa. Mutta moment of the truth. Joo, on tän aika selkeä. Katsotaan, että onko tää timmi, tää uusi holkki tohon kulmavaihteeseen. Jos se on, niin sitten meillä on kaikki hyvin. Jännittää. Siellä tuntuu pieni klappi. On se. Jaa. Nyt pitää kysyä kyllä tuolta mestarilta mielipide. Eihän mulla raukalla ole pohjassa se holkki. Kyllä tää on ihan 100 timmi tänne. Yes. Saadaan kuntoon. Se vie tänäänkin. Ehkä, jos se rikon. Laitetaan vaan. Nyt kojataan kyllä apinaa jotenkin. Mä en tiedä mitä nyt tapahtuu. Menin varmaan kyseleen typeriä väärältä ihmiseltä, mä luulen. Sepä. Joo. Tuosta näkee ihan selkeästi jo, että on paska. Mutta kun sä katot tonne, niin tuossa on boardit ainoastaan tässä päässä. Eikä siinä kohdassa, mikä tää ura loppuu. Juu. Niin, se on pyörähtänyt paskaksi toi sun jakovaihteistus. Se pitää tässä. Joo. Se kun menee pohjaan, niin se pyörii. Oho. Sä tunnet sormella sen, kun koitat ottaa hanskan pois ja koitat tonne. Niin koitat sille semmosen pykälän. Jaa, kato juu. Niin onkin, se on se akselimäs. Niin. Eli armotonta tunteiden vuoristorata oli ensimmäisen päivän ilta. Luulin, että saan sen vehkeen vielä kuntoon, kunnes mulle osattiin näyttää sitten, että se vika oli siellä itse kulmavaihteen akselilla. Siinä oli ton verran sitä booria jäljellä, niin se ei olisi sillä uudella holkilla ikinä pitänyt. Vaihtoehtona tässä kohtaa olisi sitten ollut ostaa uusi kulmavaihde, korjata kulmavaihteen akseli tai sitten jotain muuta, mitä mä keksin. Ja se, mitä mä keksin, selviää seuraavassa jaksossa. Katsotaan, pysytäänkö budjetissa.